tilattiin tuossa Pizza Onlinein kautta pari pizzaa. Ja tässä taitaa olla miehen pizza kyseessä. Siinä on päällä takomajoneesia ja sisällä taisi olla pekonia, kebappia ja kinkkua. Otapa sen siitä. Ja sitten täältä löytyy oma pizza vielä. Täällä taas on karri ja chilikastiketta, kanaa, ananasta ja aurajuustoa. Toivottavasti maistuu. Voisi sanoa, että tämä on aivan sairaan hyvä pizza. Oikein tulista ja makoisaa. Täytteitäkin olenkin mukava määrä. Tämä hinnaksi tuli 8 €. Normaali fantasia pizza maksaa 7 €, mutta otin tähän vielä lisää täytteen. Niin toimii nimenomaan näin. Ei muuta kuin ääntä kohden. Täyden 10 pizza. Ollaan tässä vietetty ihan rauhallista sunnuntai-iltaa ja olen sitten tässä nyt syönyt tätä Ben & Jerry'sin fish food jätskiä. Tai söin tätä kyllä jo perjantaina, että en ole ihan näin kaikkea, että siis tätä saa tänään syötyä. On kyllä, on hyvää. Sitten ollaan pelattu tämmöstä Avista-nimistä peliä. Tämä mun pakka on jostain 80-luvulta. Ja näitä ei ole mun tietääkseni valmistuttu enää varmaan 20 vuoteen. Mun mielestä tää on tosi kiva peli. Ja tässähän on ideana se, että ottakaas nyt, tässä on niinku 52 korttia, niinku tavallisessakin korttipakassa. Mutta sitten täällä on niinku erilaisia kirjaimia. Ja sitten on eri aihealueita. Eikös sinisellä on helpoin aihealue, mustalla vaikeahko ja punaisella vaikea aihealue. Ja aina ennen peliä valitaan sitten tässä väri, että mistä niitä kysymyksiä ruvetaan kysymään. Ja tässä nyt on silleen, että laitetaan aina tämä ensimmäinen kortti tähän näin ja sitten jos päätetään, että otetaan nyt vaikka tuo adjektiivi, niin pitää sitten keksiä seuraavan kortin kirjaimella sana. Ja sitten sä saat tämän kortin. Taisin nyt selittää vähän huonosti, mutta eli jos tässä nyt lukee tämä tosiaan tämä adjektiivi, niin sitten leikitän, tässä on nyt tämä kaikki kortit ja minä käännän tästä näin. Niin silloin pitää mahdollisimman nopeasti keksiä adjektiivi, joka alkaa B-kirjaimella. Eikä vaikka punainen. Se joka tietää sen, niin saa sitten tämän tästä näin. Ja sitten tälläkin kirjaimella, tai tällä kortilla taas jatketaan. Ja tässä kun on urheilija, niin sitten tulee taas täältä uusi kortti. Eli joku uulla alkava urheilija. Näin, tämmönen hyvin simppeli peli, mutta me ollaan tykätty tästä. Ja aikanaan on tullut äitin kanssa pelattua tätä kersana.
hyvin monet kerrat. Muistaako teistä kukaan muu tällaista peliä tai että onko yhtään tuttu tämmöinen? Tämäkin on aika kärsinyt jo tämä paketti, kun tietysti on jo parikymmentä vuotta vanha. Mutta edelleen toimii. Näin. Eipä tässä sitten varmaan muuta tuu tänään tehtyä, kun katsottua telkkaria. Ja jos sieltä nyt sitten sattuu edes mitään tulee. Ja. Eipä sitten mulla taida muuta ollakaan kuin, että toivotan teille kaikille oikein hyvää ja rauhallista sunnuntai-iltaa.